Canal Plusan joulutehtaalla ahkeroidaan jo täyttä höyryä unohtumattoman joulun eteen. There he is! Have I been waiting for you? Joka päivä kello 17.30 alkaen näet taianomaisia elokuvia. Elokuvia, jotka toteuttavat toiveita. Ja lumoavat niin perheen pienet kuin suuretkin. Wow. Vietä joulua yhdessä Canal Plusan kanssa. Ja tee siitä hauskin aika vuodesta. Juhli joulua Canal Plusan kanssa. Joka päivä kello 17.30 alkaen. Canal Plus First ja Canal Plus First HD.